hyvää lauantai-iltaa kaikille. Mikä täällä on meininki? Jei! Minun nimeni on Mia Nikunen ja haluan puolestani toivottaa teidät kaikki tervetulleiksi seuraamaan Miss Bikini 2009 finaalia tänne Vantaan Onnelaan. Ja tämä kaunotar tässä vieressäni on muuten Hanna-Mari Karhinen. Kaunottaresta en tiedä, mutta mörreä ääni minulta ainakin löytyy, jonka tulette varmaan kuulemaan tänä iltana. Kokonaan ollaan meidän finalisia nähty tällä viikolla Helsingissä, Tampereella, Porvoossa ja nyt tänään täällä Vantaalla. Ja täällä on meillä kunnianarvoisa tuomari, joka valitsee Miss Bikini 2009. Ihastuttava Satu, hei! Ja saa antaa kunnon aplodit. Miss Suomi vuodelta 2008, Satu Tuomisto! Jei! Hienoa! Meillä myös löytyy miesosaajia, nimittäin saatiin NHL-pelaajakin tänne. Anssi Salmela! Hienoa! Ja tuomariston puheenjohtajana tänään toimii oikeutetusti Helena Ahti-Halveri. Ja tuomarithan ovat haastattelleet tyttöjä ennen esitystä, joten se ei pelkästään perustu siihen, että miten tämä karisma kantaa täällä lavalla. Mutta nyt otetaan tytöt lavalle upeissa alusasuissa. Olkaa hyvä! It's summertime! Annetaan kunnon aplodit! Mutta nyt seuraa varmasti se illan toinen odotetuin kierros, ainakin näiden miespuolisten mieleen. Nimittäin kilpailijat tulevat lavalle Puno-Annan pikku pikineissä. Tytöt, olkaa hyvä! Miss Bikini 2009 kilpailijat upeissa bikineissä. Miltä sitä näytti? Tässä vaiheessa tuomaristo vetäytyy miettimään päätöstään. Tuomaristo oli tuolla todella jännittynyt. Ja niin minäkin. Samoin. No jännittää ihan hirveästi. Ennen kuin julistetaan kuitenkin voittaja, otetaan kuitenkin lavalle tuomariston puheenjohtaja Helena Ahti-Halveri. Oliko valinta vaikea? Itse asiassa ei ollut resurssia. Oliko yksimielinen? Oli. Nyt valitaan 5 tyttöä, joista sitten valitaan se kolmikko, eli 5 eniten ääniä saanutta tyttöä. Aloitatko sinä? Ensimmäisenä tähän top 5 pääsee numero 1 Paula Lehtonen. Seuraava tyttö, joka tähän viisikkoon pääsi, on Karoliina Kinnarinen. Kolmas tyttö, joka pääsee top 5 on Maisa Torppa. 2 jäljellä. 4. tyttö, joka tähän viisikkoon pääsee, on Riina Seise. Enää yhdellä on paikka ja mahdollisuus voittaa Miss Bikini. Tämä viimeinen tyttö tähän top 5 on Laine Bruce. Kiitämme tässä vaiheessa muita tyttöjä. Toiseksi perintöprinsessaksi tänään täällä Onnelassa. Miss Bikini 2009 kisassa on tullut tyttö, joka kilpaili numerolla 10 Riina Seise.
eli perintöprinsessaksi saadaan tyttö, joka kilpaili numerolla 8, Maisa Torppa! Sieltä lahjoja vielä tulee Sandar Kosmetiikkaan. Nyt on enää jäljellä se vain voittaja. Miss Bikini vuosimallia 2009 on tyttö, joka kilpaili numerolla 4.